Tervetuloa Miikan videot kanavalle uudettiin. Vitsi kun on jännä värinen aamu tänään. Jotenkin jännä. If this and the outcome of this election is not to his liking, let's try and not go backwards to the past. Let me just follow up here. It was a different term, and it was a term that related to energy because they have destroyed our energy. No joo, mä kävin ottaa kuukauden kautta tähän lippuun ja nyt pääsee matkustelemaan. Kohta mä menen tähän bussipysäkille, että se on aika täynnä, mutta siinä on sateensuojassa pieni. Niin pääsen siihen seisomaan. Ei vaan menosta hoitaa keuhkojuttuja. Se on sen verran pitkiä sanoja ja semmoiset, että mä en muista ulkoa mitä ne on, mutta katsotaan keuhkoja. Mä katson miten mä pystyn kuvaan ja mitä jälkeen mä pystyn selittämään sit siitä. Joo, täällä sataa ihan vitusti taas. Voi vittu mä sanon. Ihan oikeesti mulla saatana. Niinku... Mä oon ihan vitun märkä. Mun jalat on, sukat on ihan märkiä. Mun hermot on taas kireellä. Ja kohta mä varmaan vilustun tästä vielä. Niin kyllä nyt kivasti vituttaa taas. Taas vituttaa. Tää on paras asia mennä nopeasti tässä. Okei, no niin. Oi vittu, ja käyt mun kanssa. No niin. Mutta ite olin ihan vitun tyhmä. Ihan vitun tyhmä. Mä menin sateeseen. Mulle sanottiin, että se on jo kohta ohi, pitäis mennä, mutta olin ihan vitun tyhmä, enkä ottanut takkia. Ei voi mitään. Tyhmä kuin saapaskuva. Joo, sanoit keltaista viivaa seurataan vaan ja päätyy vasta neloskerroksen, niin se on varttia vuotta se aika. Voi vittu, paita on ihan märkä, housut on märkä, hiukset on, mä oon ihan märkä siis. Tavallinen hengitys ensin. Ja nyt sisään. Ulos. Puhalla. Hyvä. Anna mennä vielä. Tulee vielä. Puhalla. Vähän vielä tulee. Hyvä. Saa hengittää. Voit ottaa pois. Upeaa. Joo, meni noin puoli tuntia siellä. Kivät jäljet nenässä. Nyt on vielä yksi juttu vielä, niin sitten on valmista tänään. No joo, tollasia kokeita, tollasia laitteilla tehtiin, että nyt. Joo, nyt kohti kuvaa, niin tämmösiä kokeita, tämmösiä puhallusteista ja sitten tämmöstä lääkettä tai semmosia kurkkuja. Puhalluslääkettä. Joo, luen kiitos, että tää sade on loppunut, että hyvin pientä pihkua on. Lähdetään nyt takaisin. Lähdetään nyt sinne tuvaan. Ratikalla 7.
Toisaalta jännä, kun siinä ekassa jutussa niin piti niinku puhata joku siihen juttuun, minkä kuvasin pätkän. Niin siihen niinku pitäisi saada 3 samanlaista tulosta. Ja sitten tuossa toisessa oli tuo laite, mihin sitten piti puhallella ja sitten sieltä tuli semmoista kaasua suluun. Ja sitten piti pidättää hengitystä ja sitten puhaltaa vähän ulos tällaista. Näin, ja sitten perjantaina saa tulokset. Siinä on ne uusia taloja, mä tykkään noista kyllä. Hieno, ui vaahto. On muuten komeat vaahtorit. 3 kappaletta vielä. Sinne meni meikäläisaratikka ihan enää tästä taas. On kyllä mulla tuuria näiden kanssa. Joo, tommonen pysäkki, vähän jännä tommonen. Tollanen. Nyt on ratikasta päästy ja lipun tarkastajatkin hyökki heti kimppuun. No ei haittaa. Mutta joo, luvasko. Joo, tossa oli tommonen päivän lopuksi semmonen piirreä arvausliikki. Meikäläinen sai 5 korttia voittajia ja sai tämmösen palkinnon. Siinä on päivämäärä huhtikuulle, että eikä suklaata paremmin sinänsä. Jännä kun heti kun sai tonne, niin teki mielen laittaa tämmösiä jänniä paikkoja heti. Siinä se pikkuveijari vaan oveskelee. Tää on niinku pukki näkökulma. Suklaa. Okay. Mut joo niin, lopetellaan sitä päivävideo tähän, että tää on tällainen ja perjantaina sitten lisää tietoa siitä joku jutusta, että mitkä oli tulokset. Mut joo, nyt tää oli tässä sitten tää keskiviikko. Tilatkaa Miikan video. 2.